passilua. Luxera ta, kuulet kutsu vetteen rantojen ta. Nyt aika tullut on tämä kirous. Noniin, se on Jun-Uloks täällä taas. Ja tervetuloa vähän surulliseen videon pari. Joo, niin nyt. Leen taa. Eli laulajan. Liittyy laulaja tämä video. Yön laulaja on poissa. Eli yön laulaja, eli Olli Lindholm, on nukkunut pois. Ja mä ajattelin tehdä video tästä ja laitan sitten Ollista kuvia, koska mä tykkään tehdä niinku muistovideoita. Joo, Olli siis nukkui pois välisenä yönä, eli viime yönä kai. Mä nyt yritän teille lukea sen uutisen ja sitten voi olla, että tulee kuvia sitten videon jälkeen, eli tämän videon jälkeen tulee kuvia. Ihan uskomaton, että Olli on poissa. Että Ollilla oli hyvä ääni ja niin hyvä ääni. Ollilla on mahtavia biisejä. Mitäskö esittää Olli Muistolle biisin? Ihan uskomaton, että se on poissa. Olli siis. Nyt halusin toivottaa noi kaikille Ollin läheisille, mutta osanottoni täällä lukee Olli Lindholm on kuollut. Sairauskohtaus oli täytenä yllätyksenä. Tunnettu Olli Lindholm on kuollut. Sairauskohtauksen 54-vuotiaana manageri kertoi ISL:lle, että sairauskohtaus tuli täytenä yllätyksenä. Laulaja ja mediapersona Olli Lindholm on SN-tietojen mukaan kuollut. Hän oli kuolleessa 54-vuotias. Tässä on nyt toistetta Olli Lindholm on huono. Älä nyt ota sinne. Lindholm tunnettu yhteen solistina ja perusjäsenenä. Hän oli mukana perustamassa yhteyttä vuonna 81. Viime vuosina Lindholm on toiminut suosinnut The Voice of Finland TV-laulukilpailu tuomarina. Yhden tiedottiin asiasta virallisilla sosiaalisen median tileillään. Niistä aina päivityksessä kerrota, että Lindholm kuoli sairauskohtaukseen maanantai- ja tiistain välisenä yönä. Ne on kirjoittanut, että Meillä on teille suullisia uutisia. Yö-yhtiö perustaja jäsen Helun huoja laulee Olli Lindholm on poissa. Olli menehtyi maanantaina. Maanantai ja tiistai 11.12. noin välisenä yönä. Sairauskohtaukseen Olli oli meille paljon enemmän kuin bändikaveri.
mä haluun ottaa osanottoa yön bändille. Että näin. Hän oli meille sydänystävä, joka oli aina omiensa puolella. Hän jätti meille lukuisia muistoja sekä laulusi, jotka ei elävät aina omaisille, vaan haluamme esittää osan ottamme, toivomme heille voimia suuryöhön yhteen sivuilla kirjoitetaan. Manageri Tanja Holma sanoi ISL:lle, että sairaskohtaus tuli täytenä yllätyksenä. No. Lindholmiin jäävät kaipaamaan kaksi aikuista lasta, jotka hän sai entisensä vaimonsa Satun kanssa sekä hänen kumppaninsa Eveliina. Lauluja kertoi viimeiseksi jääneistä vuosina useissa haastatteluissa, että kokee elämänsä hyvin onnellista aikaa. Hän rakastui naisystävänsä Eveliina palavasti vuonna 2015. Eveliina on liikunnan ohjaaja ja kolme lapsen äiti. Liikuntaa rakastunut pariskunta tapasi toisensa avantouintisaunalla. Meitä yhdistä rakkaus toki saunominen ja kuntoilukin. Meillä on myös ollut hienoja ulkomaan reissuja. Parasta on se, että huijemme kaikkialla käsi kädessä ja halailemme säännöllisesti ylipäätä linkki ihmisille vähemmän somea lisää pussailua. Rakastunut Lindholm ylisti ISN haastattelussa lokakuussa 2017. Mies kertoi seuraavassa syksyllä 2016, että urheilu on nykyään hänen suuri intohimonsa. Hän kehui rasvaprosentti olevan vain 12. Siinä on se leena Olli Lindholm. Olli Lindholm kertoi haastattelussa elävänsä elämänsä hyvin tunnuista vaihetta. Vain 2100 asukkaan kylässä Omarpuussa syntynyt ja Porissa varmunut Lindholm eli viimeiset vuotensa Tampereella musiikki imaisi miehen kovaa mukanaan jo lapsena. Hän on myöntänyt, että kouluaikojen todistukset eivät ole häviä luotettava. Yö onnahti valtavan suosion jo heti parin eteen esikoisalbumi julkaisuun jälkeen vuonna 1983. 2000-luvun alussa julkaistiin superhitin ratkaisu lumivalkoinen ja pettävä jäällä. Kuvassa on Lindholm 4. huhtikuuta 1984 ensimmäinen albumi ilmestyi vuotta aiemmin. Lindholm oli absoluuttisesti. Hän jätti alkoholin vuonna 2000 viikon kestäneen ryhmyputken jälkeen. Lindholm kertoi absoluuttistaan muun muassa vai elämäohjelmaan. Avausjaksossa keväällä 2017. Nämä isot hiki, mitkä tuli aiheutti tosi iso ongelma mun elämäni, piti olla perheen isä, avomies ja rocktähti. Ei se vaan mätkäännyt se kokonaisuuden kanssa. Siinä on Olli 64. Siinä Olli ja siinä toinenkin Ollista kuva, noin, nyt se on pois, moi moi.
Niistä nyt on Twitterin yöyhteen tietollisuudun uutisessa kello 12.06 päivitetty artikkeli Madame Helicopter-kommentit kello 12.14. Alla oleva video yöyhteen esitän kappaleista, mitä jos mä rakastan tulla. Näin. Olli oli kyllä hyvä laulaja. Kyllä mä itse tykkäisin. Nyt käyn yöbiiseistä. Mä olin jopa yökeikallakin kerran. No, toisenkin kerran, mutta yöesitys viime kesänä tuolla Munamarkkinoilla. En mä jaksanut katsoa loppuun, koska tönitti aika paljon ja niin poispäin. Mutta jos Olli olisi vielä hengissä, jos ne olisi täällä esiintymässä, niin kyllä mä varmaan menisin katsomaan. Mutta nyt mä sitten ehkä lisäilisin hotel screenshotteja ja lisäilen muutamia kuvia Ollista. Ihan uskomatoisten legendaan poiston. Olli Lindholm. Jäämme kaipaamaan häntä. Sitten näin. Sitten on pitkätkää tilatkaa kommentoita, se on moi. Valtaansa saa, ne joutsen lauluun etsii taas laulajaa.